Kiitti kun soitit. Koita nyt pärjätä. No, moi moi. Aki on kriittisessä tilassa. No, hyvä, että sä kuitenkin selvisit leikkauksesta. Alissa on vaan kyllä aika romuna. Miesten takia aina tavalla taikka toisella. Eikä ne huolet lopu siihenkään, vaikka ottais avioeron. Pitäisiköhän suosiolla unohtaa kaikki kaksi lahkeesta? Niin monettakohan kertaa me käydään tätä samaa keskustelua. Totta. On niillä miehillä puolensakin. Jirisänky mä haksahda enää ikinä. Ehkä me ollaan vaan valittu vääriä miehiä. Mä ainakin on. Mun ei kyllä tarvitsisi edes sanoa sitä ääneen. Onko se Jiri meinaa mököttää mulle vielä sit Mariannesta? Jos se on yhtään niinku Sebastian, niin mä veikkaan, että aika kauan. Vaikka Sebastianissahan oli kyllä sekin hyvä puoli, että se oli rakastunut mun siskoon. Luoja. Niinpä. Vois kyllä vierattua ja perustaanko anonyymit miesholistit kerhon. Siihen olisikin varmaan osallistuja ryntäys. Sä voisit olla mun tukihenkilö ja mä voisin olla sun. Sovittu. Pitäis varmaan lähteä sinne tukkuun. Hei, nyt pistät sen puhelimen pois. Mä lupasin Mariannalle ottaa sua rentoutumaan. Ihana kyllä, kun pitää musta huolta. No niin poikki. Niin, oot sä loukannut itses? En mä huomannut. Mulla pitäisi olla täällä laastari jossain. Ei tarvii. Tää nyt on pelkkä pintanaarmi. Tukihenkilön kuuluu auttaa joka tilanteessa.